Joo, kerkee. Siis kokonaan alusta. Joo. Onko valmista? No niin, ja täällä toisella erätauolla haastattelupisteessä VV-maalivahti Mikko Järvinen. Miltä ottelu on tähän mennessä maalivahdin maskin takaa näyttänyt? Ihan hyvälle, että aika vähän tullut vetoja, mutta ihan hyvin on mennyt. On varmasti vaikea pitää itsensä lämpöisenä ja pelivireessä, kun pitkiä pätkiä pyöritään vastustajan päädyssä ja sitten kun vastustaja Riihimäki pääsee hyökkäyksiin, niin aika vaarallisia melkein läpiajoja monet ja usein ylivoimahyökkäyksiä. Näin on joo, että pahoin on tullut, mutta tosiaan niin kuin mä sanoin, aika vähän laukauksia, että siitä täytyy vähän liikkua maalilla ja pitää itsensä lämpimänä sitä kautta. Joo, Bevessä on muitakin kahden lajin palvelijoita ja harrastajia, taitajia. Itse pelaat kakkosdivisioonassa jalkapalloa Kiffenissä. Miten näiden kaukalopallon ja jalkapallon yhteensovittaminen on onnistunut? Ihan hyvin, että loppukaudesta niin jalkapallossa mä käyn enemmän pelaamassa siellä, kun on alkanut just kaukalopallokausi. Ja sitten taas toisinpäin, kun on playerit alkanut, niin enemmän täällä. Että hyvin on, että molempia on ehtinyt tosi hyvin. No niin, ei muuta kuin keskittymään viimeiseen erään ja tsemppiä siihen. Kiitoksia. Näin, sori joo, mä kämmäilin jotain. Viimeisen erään ja tsemppiä siihen. Kiitoksia. Just kaukalopallokausi ja sitten taas toisinpäin, kun on playerit alkanut, niin enemmän täällä, että hyvin on, että molempia on ehtinyt tosi hyvin. No niin, ei muuta kuin Molempia on ehtinyt tosi hyvin. Joo, mä otan ensin tän maalikoosta ja sitten tää Jukka, tuu tähän vaan periaatteessa.
Mä kuulen kyllä, että sä lasket numeroita, mutta ne kuuluu hyvin hitaasti. Ja hyvin etäisesti. Kuulemma nyt vähän paremmin, joo. Ensin maalit ja sitten otetaan Jukka Alanen. Joo. Onks mä kuvissa ensin, kun mä vedän ton maalikosteenkin? Okei. Okay. Joo. Kaksi erää takana Helsingin jäähallissa ja numerot 6-3 ottelussa BV-BJB. Ja katsotaan sitten, miten näihin numeroihin toisen erän osalta päästiin. Toista erää oli pelattu 30-19 eli 10-12. Ota uudestaan vielä. Kaksi erää takana Helsingin jäähallissa ja numerot 6-3 kotijoukkojen BVlle ottelussa BV-BJB. Katsotaan sitten, minkälaisia maaleja ottelun toisessa erässä nähtiin. Erä alkoi Mauri Hyppösen jäähyllä ja ylivoimalla pelatessaan BV siirtyi 4-2 johtoon. Olli Pelkonen hienosta Sami Häppölän syötöstä tekee tämän maalin. Pelkonen vapaana tuossa neliön keskellä. Häppölän syöttö löytää hänet ja näin numerot olivat 4-2. Hetken tuntui siltä, että BV menee menojaan tässä ottelussa, kun tässä vielä tämä Pelkosen maali. Sillä ajassa 30-12 tästä vapaalyönnistä Jani Oivanen siirtää kotijoukkoon jo 5-2 johtoon, syöttäjänä jälleen Sami Häppölä. Mutta kun tässä vielä hidastus tästä 5-2 maalista, niin kohta perään syttyy lamppu toisessa päässä vain 10 sekuntia edellisestä ja Ville Sipilä rokottaa nopeasti miehen toinen maali tässä ottelussa ja Riihimäki kaventaa 5-3. Ville Sipilän tarkka laukaus ja numerot olivat siis tässä vaiheessa 5-3. Sitten BV. Ensin Olli Pelkonen harhauttelee, Sami Raipar paikalla ja hän pistää pallon maaliin. Ja näin kahden erän jälkeen kotijoukkue johtaa ottelua 6-3. Vieressäni Jukka Alanen, Gigantti Oy tavaratalon koordinaattori. Miten itse olet seurannut tätä ottelua ja minkälaisia ajatuksia? No tää on nyt mielenkiintoinen ottelu, koska tää on vähän tasaväkisempi kuin normaalisti, kun tää on käynyt katsomassa PV:n otteluita, ne on ollut 15-0 tai vastaavaa, mutta nyt näyttää todella mukavat peliltä. Miten sitten Gigantti liittyy urheiluun? Ennen muuta Gigantti näkyy jääkiekossa. Mitä muita urheiluyhteyksiä teillä on? No meillä on tää kaukalopallo täällä PV:n kanssa tehdään hyvää yhteistyötä sillä puolin ja toisin, että me annetaan tukea PV:lle, PV antaa meille näkyvyyttä sekä meidän yritystoiminnalle, tai sanotaan yritysurheilulle, niin kuin antaa tämmöistä lisäpotkua varusteissa ja muussa tämmöisissä pelivuoroissa ja muussa. Meillä on erittäin hyvä yhteistyö heidän kanssaan.
ja urheilu muutenkin on varsin näkyvässä roolissa gigantin markkinoinnissa. Kyllä. Me ollaan mukana, niin kuin sanoin tuossa aikaisemmin, että tuossa jääkiekossa hyvin vahvasti, että tuetaan kaikkia joukkueita lukuun ottamatta niitä, missä meillä ei ole tavarataloa tällä hetkellä. Eli niitä on 3 kappaletta Hämeenlinnassa, Porissa ja Raumalla. Mutta tavarataloja on myöskin tulossa lisää ja ilmeisesti joukkueitakin sitten. Kyllä joo, sitä mukaan, että kyllä meidän seuraavalla tilikaudella tarkoitus avata noin 7 myymälää lisää, että tässä on 1 kohta tulossa ja sanotaan, että sen lisäksi vielä 6 myymälää varmasti tässä vuoden aikana. Ei muuta kuin ottelun 3. erän, Jukka. Kiitos. Numeroista 6-3 kotijoukkueelle. Riihimäki aloittaa jälleen räväkästi, niin kuin aloitti tuon ensimmäisen erän, oikeastaan toisenkin erän. Ainoastaan siinä tuo Mauri Hyppösen jäähy teki sitten se, että VV pääsi ylivoimalla aloittamaan. Niin kuin sanoit Juha viimeksi, tuon ottelun viimeinen erä oli silloin VV-juhlaa. Nyt ollaan kuitenkin toistaiseksi huomattavasti tasaisemmissa numeroissa. Kyllä, ja sopii vaan toivoa, että Riihimäki jaksaa ja pysyy vauhdissa mukana ja nähdään jännää ja vauhdikas 3. erä. Törkis avaus laitaan. Ensimmäinen minuutti umpeutumassa. Pasanen kaadetaan. Tai en tiedä, oliko tuo nyt sitten kaato vai heittäytyminen, Juha. No ehkä jälkeen. Vauhdilla sitten Riihimäki tulee vahvasti. Raunistola, joka on 1 maalin tässä ottelussa tehnyt, tuo pallon hyvin ylös. Ja sitten BV:n 1 miehen hyökkäys, jonka Raunistola katkaisee. Kuitenkin vapaa lyönti BV:lle, mutta se tulee tuolta siniviivan keskialueen puolelta. Ja hyvin ottaa sitten Jani Luoma jälleen pallon haltuunsa. Ja kun muistellaan viime ottelu, TV-ottelu, mikä oli, niin VV Kikka on tämän TV-ottelun jälkeen niin pelannut 3 ottelua, voittanut kaikki, että siellä on ihan selkeä ryhtiliike tapahtu VV-ottelun jälkeen. Jälleen Luoman hyvä torjunta, VV pitää palloa. Pitää ennen muuta Stefan Ikonen, joka on myös lahtelaislähtöinen, että vaikka Lahdella ei tällä hetkellä pääsarjassa ole joukkuetta, niin pelaajia on varmaan joukkueellinen eri puolilla. Joo, ja Lahdella, jos lasketaan tuo sanotaan Suurlahteen Hollollakin mukaan, niin Lahdella oli parhaimmillaan 2 joukkuetta pääsarjassa. Kyllä. Se on sääli, että siltä alueelta ei nyt löydy sitten joukkuetta. Ja siitä sitten jahtotilanteesta vapaa lyönti tuosta rikkeestä. Se tulee vierasjoukkueelle. Salminen ja kumppanit jäälle ja Risto Salminen pallon taakse. Hän antaa tuon vapaa lyönnin. PV siis Kaukopalloliigassa tällä hetkellä johtaa 24 pisteellä, niin kuin tässä todettiin. Ja toinen joukkue RB Oulu. Voisi sanoa, että oikeastaan tämä on vähän Juha tällä hetkellä 2 kauppaa tämä Kaukopalloliiga. Kyllä, että jotain ihmeitä täytyy tapahtua, vaikka nyt on ehkä aikaista vielä puhua mistään finaaleista, mutta tällä hetkellä niin ihan selkeästi 2 joukkoa on erottunut. Sitten on vähän tasaisempaa sen jälkeen, mutta nämä Oulu ja VV on ollut kyllä ihan omaa luokkaansa. Ja numero siis tällä hetkellä 6-3, 3,5 minuuttia pelattu. Siinä hyvin tulee Heiman väliin. Ja siellä Pasi Wikström. Pasi Wikströmiltä upea jatko suoraan ilmasta ja numerot ovat 7-3. PV lisää johtoaan 3. erän
Avausmaali, se tulee ajassa 3.31. 3.31. Ja Jonne Vahtera saa syöttöpisteen. Janne Vahtera nostaa siihen maalille. Paikalla Pasi Wikström ja numerot ovat 7-3. Ajassa 43-31 Beven 7. maali. Maalintekijä numero 20. Eli asialla tämä Pasi Wikström. Ja syöttäjä 21 Jonne Vahtera. vähemmän vastuuta saanut ketju. Vahtera ainakin Wikström. Ja se tekee Beven 7. maalin. PV tulee Jani Pasanen. Pasasesta kuitenkin pallo pois, mutta se jää Pelkoselle. Pasanen uudelleen estää harhautukselta maalin jalkojen välistä. Luoma ei saa pallon haltuunsa ja jatkotilanteesta pallo menee sitä maaliin. Pomppi onnekkaasti oikeastaan aika monen miehen kautta. Heiman ilmeisesti on se, joka ei vaan Raippari, joka sen pallon sitten viimeiseksi sinne pistää. 8-3 numerot. 2 nopeata maalia nyt tähän 3 alkuun. 4-0-2 oli pelattu. Ja tässä näkyy juuri tämä kaukalopallon viehätysmaaleja. Saattaa tulla todella nopeasti. Täältä Raipparin laukaus ja se pomppii parin pelaajan kautta sitten loppujen lopuksi ohi Jani Luoman maaliin. Maalintekijä numero 42 Sami Raipar ja syöttäjä 15 Olli Pelkonen. BJB ottaa ilmeisesti aikalisän tähän paikkaan. BJB aikalisä. Mitä valmentaja tässä tilanteessa Juha mielestäni voi tehdä? 2 nopeata maalia. Niin, no nyt täytyy saada sitten toiseen päähän vähintään samanmoinen sykäys, että nyt on 5 maalin ero ja se on tietenkin kurottavissa, mutta silloin pitää tapahtua. Tuossa on 3 maalia saanut 2 erän aikana ja nyt on lähes erä vielä jäljellä, että 5 maalia on mahdottomuus, mutta silloin täytyy kyllä tapahtua jotain muutoksia. Se yleensä, kun katsotaan Riihimäen pelaamateriaalia, niin se ei tarkoita pelaajavaihtoja tai tällä tavalla, vaan asennepuolella sitten. Ja siinä nimenomaan valmentaja Markku Virtanen keskustelu kokeneeseen tuon lahtelaiskoostumuksen kanssa. Siinä olivat Santtu Venäläinen, Nikolai Simonen ja kumppanit, jotka menevät nyt jäälle. 6 ohjeen. Numerot ovat siis, kun 4 minuuttia pelattu ottelun 3. erää, 8-3 kotijoukkueelle. Tuoviselta lyödään pallo pois. Vapaa-lyönti sen antaa Risto Salminen. Venäläinen, Tuovinen ja laukaus pienestä kulmasta. Mikko Järvinen torjuu sen. Molemmat maalivahdit, niin kuin tässä usean otteessa todettu, pelaavat erittäin hyvän ottelun. Näin otetaan sitten kapteeni Westerbackilta pallo pois. Häppölä. Ikonen. Ikonen pyörittää. Mukana tässä ketjussa siis Westerback ja Häppölä. Oivanen. Oivanen vetää pienestä kulmasta. Kuinka paljon muuten Westerback ja Häppälä ovat aikaisemmin pelaaneet yhdessä? Vähemmän, että Beven penkin takana ehkä toinen samanlainen. No niin, ja nyt Westerback upeasti ohjaa maali edestä. Ville Valkonen näkee hänet maalikulmalla. Ja siinä Valkonen ja Oivanen pyörittelevät palloa tuolla siniviivalla, sitten Valkosen pitkä syöttö maalille ajassa 5.18 ja numerot ovat 9.3. Ei ainakaan tässä suhteessa tuo aikalisä auttanut. upea syöttö Valkoselta ja Westerback ohjasi hienosti ja maalivahti on voimaton. Se mitä oli äsken sanomassa, että Bevel on kokenut joukkue, että on kokeneita ja paljon saavuttaneet pelaajia kentällä, niin penkin takanakin on tällainen kaveri kuin Sami Teiro, että hän on myös 11 kertaa putki ollut finaaleissa ja pitää itsensä kyllä fyysisesti, varmasti olisi joukkueen paras kuntoisin, että siinä on sellainen jokerikortti ehkä vielä näiden poissaolojen jälkeen, niin houkutella mies takaisin kehiin. Onko Sami mukana myöskin harjoituksessa, tiedätkö, koko ajan säännöllisesti? No hän on ilman varusteet siellä, mutta tiedän, että pitää itteensä sellaisessa kunnossa, että ei tarvitse hävetä kyllä kenenkään edessä.
Vahtera saa taisteltua pallon ja sitten jatkotilanteesta vapaa lyönti, kun Pasi Wikström käyttää vähän sääntöjen vastaisia otteita. Sipilä, 2 maalin tekijä riihimäkeläisten riveistä. Numerot ovat siis jo revenneet 9-3, 3 nopeata BV-maalia tässä kolmannessa erässä, jota on pelattu nyt 6 minuuttia. Sitten pitkä lahtelaisavaus. Näin Raunistola taklataan laitaan. Tomi Tuovinen, joukkueen kapteeni. Siinä olivat sekä Raunistola että Tuovinen. Jälleen sitten Risto Salminen antamassa vapaalyöntiä. Santtu Venälä jättää se taakse. Näin Pikkarainen pystyyn. Tavoittaa kapteeni Tuovisen. Tuovinen alas Pikkaraiselle. Tuovinen. Pallo aina tuonne BJP:n puolustusalueelle saakka. Pikkarainen pystyyn. Ja sitten venäläisen avaus laitaan. Tuovinen. Simonen tässä ketjussa kolmantena lahtelaiselta. Riihimäkeläisiltä. Nämähän ovat lahtelaispelaajia nimenomaan Simonen ja venäläinen. Luoto. Venäläinen oma maalin takana. Mutta tiukasti kiinni Pasanen. Virolainen ja Virolainen ampuu pienestä kulmasta. Laukaus kuitenkin ohi maalin. Sipilä menettää pallon ja sitten siellä olisi Pasanen yksin läpi, mutta syöttö ei löydä koskaan häntä. Pasanen jatkotilanteessa kuitenkin ottaa pallon, menettää sen sitten Timo Koopuolle. Riihimäki vasta iskuun. Ja täältä erittäin hyvin pelataan paikka Nikolai Simoselle. Simosen laukaus kuitenkin menee ohi maaliin. Virolainen hyvin taistelee Ikonen pallon. Pääsee lähes yksin läpi. Luoto torjuu. Pelattu kohta 9 minuuttia ottelun kolmatta erää. Tuovinen ja Westerback siinä oikeastaan tuollainen puolivahinkotilanne, jota Tuovinenkin omalla heittäytymisellä avittaa. Siitä saa kuitenkin sitten Westerback jäähyyn kampituksesta ajassa 8.51 ottelu kolmatta erää. 8.51 ja Kai Westerback. Varmasti Risto Salminen tulee pyörittää ylivoimaa ja Riihimäki ottaa maalivahdin pois. Pelaa 6-4 vastaan tämän tilanteen. Numero 66, Kai Westerback, 2 minuuttia kampitus. Nyt on tietysti vain kysymys siitä, että miten hyvin tässä kantti kestää, eli kun 6 pelataan, niin siinä ei hirvittävästi harhasyöttöjä sallita. Salminen ampuu sieltä ruuhkan takaa aika rohkeasti. Joukkue pelaa siis ilman maalivahtia. Salminen uudelleen. Ja tässä sitten kumminkin kun laukauksia tulee, niin nekin pitäisi olla niin laadukkaita, ettei PV pääse niistä kakkospalloja heittää toiseen päätyyn, kun ei ole mitään pitkän pelkoa tässä lajissa muutenkaan. Rohkeasti sitten Tuovinen viimeisenä mennä harhauttelee ja antaa pallon Salmiselle. Salmisen poikittaisyöttö tulee ristiin. 4 keskellä oli siinä Raunistola. Tuovinen ampuu. Pallo ja sitten ruuhkaa toistaiseksi. VJP on pitänyt hyvin palloa. Venäläinen. Hänkin näitä lahtelaisvahvistuksia. Samoin kuin Virolainen. Venäläinen. Ja sitten Salmiselle, mutta paikkaa vielä tulee, nyt se tulee tuolta ruuhkan takaa. Mikko Järvinen heittäytyy kuitenkin hienosti pallon päälle. Koppaa se hanskaansa jatkotilanteesta, kun siihen hiukan ahnaasti menee Nikolai Simonen. Tulee vapaalyönti Bevelle. Ja BIB otti maalivahdin takaisin nyt. Vielä puolisen minuuttia rangaistusta jälleen Westerbackilla.
Pelkonen. Hyvä torjunta Luodolta. Ja sitten vastaiskuun Riihimäki. Sami Luoto siinä pääsi jälleen puolustajan paikalta nousemaan. Luodollahan on erittäin hyvä laukaus ja myöskin vahvana luistelija. Joukkue täysilukuiset. Siinä on hyvä yllätyskortti Beveltä juuri nimenomaan nuo Sami Luodon nousu. Kyllä, että se on ainoa vaan pitää aina muistaa sitten sen puolen hyökkääjän, niin olla paikkaamassa sitten, ja Max Törnqvist sitten toisena puolustaa, niin hän on enemmän sitten puolustava. Joutuu jäämään sitten. Näin joukkueet täysilukuiset. Westerberg jo jäällä 5-5 vastaan pelataan. 11 minuuttia pelattu ja numerot edelleenkin Vevelle 9-3, eli 3 nopeata maalia tämän erän alkuun. Muuttuvat numerot 6-3-9-3. Kun tästä tilanteesta Vevellä vapaa lyöntiä, niin Pasanen jälleen antamassa ja Sami Luoto ampumassa, mutta nyt menee laukaus ohi. Törnqvist hakemaan palloa omalta alueelta. Onneksi olkoon, palkinnot voi noutaa ylätasanteen keskiosasta. Ja BV ottamassa tällaista, ei nyt voisi ihan ehkä sanoa rutiinivoittoa, mutta kuitenkin ilmeisesti selkeätä voittoa tässä vaiheessa. Numerot 9-3, 8 minuuttia otteluaikaa jäljellä. Ja sitten vapaalyönti puolestaan tulee nyt lahtelaisille. Korjataan nyt edelleenkin riihimäkeläisille, kun tässä miehet ovat kuitenkin suurelta osalta nuo kenttäpelaajat tuolla lahtelaisia, eli tulee Puuston